Tällä kertaa käytiin Vesterbyn luontopolulla. Tää onkin tosi nätti tää metsä. Yö vietettiin Lohjalla. Käytiin tossa toi Lohjanharjun MTB-reitti taas tänään. Aika hieno. Ajettiin vähän muutakin polkua siinä lähistöllä. Pillarit latauksessa huomista varten. Napattiin muutamat kuvat rampeiltakin. Vesterby, Peikkometsä. Sitten poluille. Lähtee Peikkometsä. Peikkometsä on ympyräreitti. Ajettiin pieni ekstra lenkki siitä. On kyllä käymisen arvoinen paikka. Vaihtelevaa maastoa ja maisemaa. Laavuja löytyi 3 kappaletta meidän matkan varrelta. Makkarat mukaan ensi kerralla. Ja kiva, vähän liukas, mutta ei mitenkään paha. Ei sovi ensikertalaisille tämä reitti. Toi on ihan kiva kävelyreittikin. Että... Siitä vaan tilien seurantaa, jos kiinnostaa katsoa lisää tällaista.